Hyvää päivää, Pertti Huhtala. Kuka sinä olet? Minä olen rovaniemeläinen ja sukukin on oikeastaan täältä Onnesjoki varresta. Onko peräti 1600-luvulta. Aika paikkakuntalainen olen. Työelämässä olen toiminut rakennusalalla ja oikeastaan kunnallisella puolella sitten vielä enemmän. Nykyisin olen työeläkkeellä ja harrastan taiteita ja muita tällaisia kotiin liittyviä asioita, kuten puutarhaa ja puutöitä. Polttopuutöitä. Halon hakkausta. Justiin nimenomaan semmoisella tylsällä kirveellä, että menee mahdollisimman paljon aikaa ja kysyy voimia. Ja pakkasta pitää olla vähintään 35 astetta. Olet myöskin harrastat tämmöistä taidemaalausta. Mihinkä tähtäät sillä maalaushommalla? No maalauksillahan on tarkoitus ilmaista itseään ja kuvata ympäristöä, missä elämme. Ja ainakin se on mahdollista hyvin sillä tavalla ideaalisenakin kuvata, että se ei välttämättä ole todellista se. Niin kuin varsin hyvin huomaa noista tauluista, kun katsoo, että niissä on pääpaino on väreissä ja rytmissä. Sinulla on Saarenkylässä tässä kuussa näyttely. Kerropa hieman siitä. No näyttelyyn on koottu töitä eri ajanjaksoilta ja vanhimmat on jo 85 maalattuja ja nuorin on sitten tältä vuodelta. Kaikissa näissä on niin yhdistävänä tekijänä metsämaisema erilaisessa valaistuksessa. Puu on suomalaisille hyvin tai puusto ja metsät niin hyvin rakas elementti, että edelleenkin suurin osa toimeentulosta tulee näistä luonnon antimista suomalaisille. Ja sinulla on Pertti Huhtala nyt Saarenkylässä näyttely. Missä se sijaitsee siellä? Näyttelyhän on kirjaston lukusalissa. Siinä on vieressä lehtiä ja lapsilla on sitten se oma kirjasto siinä vieressä. Että siellä on hyvinkin kova meno välistä päällä. Kuulut myös kuvataideyhdistys Maahisiin. Kerropa Maahisista hieman. Kuvataideyhdistys Maahiset on 35 vuotta paikkakunnalla toiminut taideyhdistys.